Oletko Alpha Male vai Inkel Beta Väsykkä? Mikä prosessori koneessasi on? Onko sinulla Ryzen vai Inkelin i5? Jos olet True Alpha Male, koneessasi on Ryzen. Jos olet Inkel Beta Soijapoika, koneessasi on Intelin rautaa. Eikö rahasi riitä Ryzeniin? No vittu, mene töihin, saatanan rotta! Vai pitääkö yhteiskunnan sinulle kustantaa se prosessori, että voit pelata jotain Counter-Strikea ja tappaa ihmisiä siinä saatanan pelissä? Tää purkaa patoutumasi siinä pelissä. Mene töihin, saatanan parasiitti. Äänestätkö, oletko Alpha Male vai True Soijapoika Inkel? Äänestätkö Alpha Trumpia vai Soijapoika Bidenia, Bidesuihku Bidenia? Make your choice, oletko mies vai hiiri?